Jo alakoulusta jos ettei erilaisuus ollut etu, eikä ollut tapu heti alkuun oudosta koulurepus. Ja niin pienes kyläs tuli leima papin pojalle, kun faija oli kastanut näistä peleistä varmaan jokaisen. Ja lippusalko rippustettu skengistä silleen hurrannut, he luokkakuvista seinil hampaitaani itse sutannut. Mut kun kysyt nyt, miks on ainutlaatune, tyhmä kysymys, mä en oo paska, se armittaa just teist. Mut koska kaikki on just kiisuhteist, on yks niistä kuulees, jos kukaan ei tuu siis kuulee. Oh yeah, mä oon kai UG-stara, siis lähihoitaja koulutustakin alempana. Moni toivoo, et sanon jotain rakentavaa, mut musta on hieno pitää itteeni mut parempana. Ja just kun kerkeet luulee, et mulla on faneiki. Mä en kuunteli sitä, jos tässä ei ois Kasperi. Mä tuun savuttaa vielä ihmeitä, sä tuut muistamaan mut nimeltä. Sä tuut taputtaa ja viheltään, ja huutaa perässä itsetään. Mä te jotka rullatte kanssani, näihin lukkiin verrattuna Kasper on sankari. Sitä saa mitä tilaa, mä duunaan mitä digaan, pitääks vihaa? Ruu rap enkä muuta tee, tässä on Kasper ja Kometa, Suomen Snoop ja Dre, yeah. Ja sun MS-kin lämpee taas, koska meissä on asennet niinku NVA's, niinku NAS. Mä tiedän kuka on, sano mitä kela, meneeks tää sun kaloon? Joo, ite ehkä paha sanoo, mut ei toista mun laista tää alalla oo. Toista joka hoitaa duunit niinku minä, lopetakin tinä ja oo coolin niinku minä. Sivut mun kirjasta syntyivät tästä, tätä piskiin ei kiellä nylkyttämäst. Mä oon Kasper, mutta vielä ihmeitä, sä tuut muistamaan mut nimeltään. Sä tuut taputtaa ja viheltään, ja huutaa perässä itsetään. Mä ja nyt sä ja taas mä ja vielä sä. Kun menin lukioon, oli varma, et saa musiikilla naisii. Väärin, tanssin mopin kanssa vanhoja tanssit. Jatkot oli parasta, kaikki sai seksi ja vessa raikasti. Mut mulla oli vain keppihevonen, jolla tää ratsasti. Mikä lätkä pelaajis, niin helvetist viehättä. Ne rapii sun kautta silmiään, eikä tiedä milloin niit vierettää. Niin mä jäin yksin, jakson koulus panakodin. Lauran tappe toinelle ja leikin tunnit tamakotsin. Siksi räppään nykyään sit mitä mulla on takakontis. Olis tyhmä, jos se risti sitä katakombiks. Ja olis kiva päästä lavoille näistä kapakoiski. Saada keikka palkka ehkä jotain 100 000, mut se on harvan onni. Saavan vaan ei varatoimil, hyväksymään friendiks Facebookissa jonkun partamonnin. Enkä viitsi haska sanoituksin kaikki voimi, enhän viitsis muurahaiselle ka kerto alkaloidesta. Mä tuun savuttaa vielä ihmeitä, sä tuut muistamaan mut nimeltään. Sä tuut taputtaa ja viheltään, ja huutaa perässä itsetään. Mä